Istun mun sängyn reunalla, kuunnellen kasaripoppia. Siellä joku laulaa rakkaudesta. Onks sellaista ees olemassa tässä maailmassa? Me oltiin vaan toistemme lastareita, vaan väliaikaista hauskanpitoa. Mut en osaa enää sun keinussaas keinua. Meillä on täällä tänään, kuka sä oot? Heidi Sundström. Sä oot ollut monessa asiassa mukana, sä lähdet tosi ennakkoluulottomasti mukaan. Niin kerro vähän, mitä sä oot tehnyt. Yleensä aina, missä on lava, niin minä olen siellä ja pääsee esiintyä. 2010 vuodesta lähtien on kilpailu kaikenlaista ja nyt lähdet opiskelemaan sitä musiikkia. Oot sä kilpailuhenkinen? En mä tiedä, onko mä niin kilpailuhenkinen, mutta sit aina haluan jotenkin ehkä voittaa itsensä. Tämä oli sun oma biisi. Mistä se, haluatko lyhyesti kertoa, että mistä tämä syntyi? Sai purkaa sitä omaa fiilistä niin. Jo siitä suhteesta, parasta. Mikä ei ollut ehkä ihan niin mulle tarkoitettu. Ja tämähän oli siis, sä et ole julkaissut tätä biisiä vielä. En ole julkaissut, en. Mä oon esittänyt sitä muutamilla keikoilla, kyllä. Vuoden päästä olisi tarkoitus valmistua ja muuttaa takaisin Helsinkiin. Sitten lähtee vähän ehkä keräilemaan bändiä. Että jos on jotain hyviä muusikoita siellä suunnalla tai missä vaan, niin... Hola! Kiitos tosi paljon, Heidi, kun kiitos, tulit. Kiitos, Stella.